Let's sing a song full of hope, full of pain. Moi moi taas kaikille. Multa kysytään tosi usein kaikkia varusteohjeen videoita, joten mä ajattelin nyt aloittaa varmaan sillä kaikkein yksinkertaisimmilla, eli miten tehdään keppihevoselle riimu ja riimunnaru. Riimua varten sä tarvitset esimerkiksi nailonnauhaa tai vaikka tekonahkaa tai jotain nauhaa tai vastaavaa, mistä sä aiot tehdä sen riimun. Ja sitten tarvitaan 5 tollasta avainrinkulaa, pyöreätä, ja 1 klipsu, joka tulee leukahihnaan, ja sitten mahdolliset koristeet. Mulla oli tästä tällaista vaaleaviolettia nailonnauhaa, ja sitten mulla oli violettia strassimattoa koristeiksi. Ja sitten tietysti tarvitaan sakset, ja sitten kuumaliima ja tai neula ja lankaa. Tai sit ompelukone, riippuu miten sä kiinnität noi hihnat. Riimun narua varten sä tarvitset lankaa. Mä käytin tässä 2 eri villalankaa, mutta sä voit käyttää vaikka vain yhtä tai vaikka 10 lankaa eri väristä, jos haluat. Ja riimun narua varten tarvitsee myös 1 tällaisen klipsun. Ja sitten tietysti tarvitaan sakset. Itse mä käytän tässä riimun tekemisessä kuumaliimaa, koska mä oon todennut, että se toimii hyvin nailonnauhalle. Mutta nuo hihnat pystyy myös ompelemaan kiinni toisiinsa joko käsin tai koneella. Riimun tekeminen aloitetaan siis sillä, että kiinnitetään yhteen hihnan päähän tollanen rinkula. Eli tästä tulee nyt toi turvan yläpuolinen hihna. Ja se mitataan sillä tavalla, että toi rinkula tulee suunnilleen tonne suupieleen molemmille puolille. Eli mitataan toi hihnan toinen pää niin, että se tulee suunnilleen tuohon suupielen kohtaan. Ja sitten kiinnitetään siihenkin päähän tollanen rinkula. Ja tosiaan katsotaan sitten, että noi rinkulat niin kun on molemmilta puolilta samalla kohdalla suunnilleen tuossa suupielen kohdassa. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever... Seuraavana taas kiinnittää uusi pätkä hihnaa jompaan kumpaan rinkulaan. Ja sitten se mitataan sillä tavalla, että se ylettyy suunnilleen tonne hevosen leuan tai turvan alapuolelle keskikohtaan. Ja sitten siihen päähän taas laitetaan 1 rinkula. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, oh, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun. Sitten jatketaan taas niin, että laitetaan jompaan kumpaan vapaan olevaan rinkulaan hihna kiinni ja sitten mitataan se taas tonne alas tulevaan renkaaseen niin, että molemmista puolista tulee samanpituiset. Tätä ei ole hirveän helppo selittää, mutta te näette tästä videolta nyt, miten se toimii. Eli näin meillä olisi sitten valmiina toi riimun turpaosa. Riimun tekeminenhän on siis oikeastaan vaan sitä, että kiinnitellään noita hihnan tai nauhan narun pätkiä niin kuin noihin renkuloihin ja yhdistellään niitä sillä tavalla. Seuraavana tehdään sitten riimun poskihihnat. Nämä poskihihnat tulee siis kiinni noihin sivuille. Eli kiinnitetään taas toi hihnan pätkä tuohon turpahihnan sivurinkulaan. Poskihihna mitataan sillä, että se tulee suunnilleen tuohon korvan alapuolelle. Hihnan mittaamisen jälkeen sitten kiinnitetään rinkula taas siihen hihnan päähän. Toiselle puolelle toistetaan ihan sama, eli tehdään samanlainen poskihihna. Close to the sun. Close to the sun. Seuraava vaihe on niskahihna. Eli kiinnitetään ja mitataan hihnan pätkä, joka menee niin kuin tuolta niskasta eli korvien takaa. Niin kiinnitetään ensin sellainen tuohon toisen poskihihnan vapaan olevaan rinkulaan. Ja sitten mitataan tosiaan korvien takaa toi etäisyys. Ja sitten kiinnitetään myös toiselle puolelle tulevan poskihihnan rinkulaan toi niskahihna. Here's to the ones who let shine through the rain. Seuraavaksi on leukahihna. Eli hevosen edestä katsottuna oikealle puolelle tulee toi klipsullinen pää. Eli nyt ensimmäisenä kiinnitetään siis tonne vasemman poskihihnan rinkulaan alaspäin lähtevä hihna. Ja sitten hihnan se mitataan niin, että se ylettyy tuolta hevosen leuan alitte tulemaan kiinni
tähän toiselle puolelle rinkulaan ja sitten siihen kiinnitetään klipsu tai lukko niin, että se on helppo sitten kiinnittää ja avata. The ones who stood for something more, we won't forget your names. The tide is high, say goodbye, we set it sail. Viimeinen vaihe riimun kasaamisessa on ton alahihnan kiinnitys. Toi alahihna kiinnitetään tuohon leukahihnaan silleen, että siihen tulee tavallaan silmukka ja silleen, että se pääsee liikkumaan tuota leukahihnaa pitkin. Ja tää alahihna tuolla on hieman lyhyempi mitä poskihihnat. Ja siis sit kiinnitetään tuohon turpahihnan alapuolella turvan alla olevaan rinkulaan, niin kuin mä tässä näytän. Ja sitten meillä olisi riimu valmiina kasattuna. Sen kuuluisi näyttää jotakuinkin tällaiselta. And all those midnight secrets told, we'll take them to the grave. So when I'm gone, oh when I'm gone. Viimeinen vaihe tässä riimun tekemisessä on se, että halutessaan siihen voi lisätä pehmusteita tai sitten koristeet, niin kuin mä nyt teen. Eli mä mittaan poskihihnoihin tuosta strassimatosta sopivan pituiset koristeet ja sitten myös tuohon turpahihnaan. Tähän riimuun mä halusin niin noihin hihnoihin 2 riviä tätä strassikoristetta. Sitten vaan ommellaan noi strassit kiinni tohon. Tässä strassikoristeessa, kuten näette, niin mä ompelen tuosta keskikohdasta tän kiinni. I'll be right there, close to the sun. Keep holding on, keep holding on. And I'll be right there, close to the sun, close to the sun. Loppujen lopuksi mä sitten vielä halusin tuohon niskahihnan koristeen, joten mä leikkasin sen ja sitten ompelin. Kas näin, tässä meillä olisi sitten valmis koristeltu riimu. Tää kyseinen riimu tulee myyntiin, eli tää ei jää mulle itsellä. Seuraavana mä näytän tälle riimunnarun tekemisen. Eli riimunnaru on helppo tehdä esimerkiksi vaikka overripaa tai jotain vastaavaa vasten. Tai sitten sille, että molemmissa päissä on ihminen ja molemmat pyörittelee eri suuntiin. Riimunnaruhan pystyy tekemään vaikka letittämällä, mutta mä teen tällä pyörittelytekniikalla tällä kertaa. Vähän langasta riippuen mä otan noin 10 NS-säijettä tuohon. Ja tähän riimunnaruun, joka tulee jupille, niin mä käytin vaaleansinistä ja ruskeata narua. Ja tässä alussa noiden lankojen pituus on noin 240 senttiä. Ja tästä tulee loppujen lopuksi sitten noin metrin pituinen naru, riippuu vähän toki paksuudesta. Ja mitä enemmän noita säikeitä laittaa tuohon, niin sitä paksumpi narusta luonnollisesti tulee. Sitten vaan aletaan pyörittämään tätä narua. Eli sitä pyöritetään koko ajan niin kuin yhteen suuntaan pitämällä tuo naru suhteellisen kireänä, että se ei pääse niin kuin löystymään siinä välissä. Ja mä pyöritin tässä tapauksessa nyt niin kuin myötäpäivään tätä. Tätä pyöritellään niin kauan, että kun koittaa kädellä, niin toi naru on sellainen suhteellisen tiivis, että siitä ei niin kuin periaatteessa saa eroteltua noita lankoja enää. Jos se jättää löysäksi, niin sitten myös riimunnaru tulee olemaan löysä. Mutta toisaalta liian kireäksikään sitä ei saa sitten pyöritellä. Tässä oikein kireyden löytämiseksi, niin tää vaatii vähän harjoittelua. Että harjoittelee tekemällä monta narua ja sitten katsoo, että mikä tavallaan kireys olisi paras. Sitten kun tuo naru on pyöritelty tarpeeksi tiville, niin sitten taitetaan se tolleen kaksinkerroin, mutta se pitää muistaa pitää tässä kohtaa ihan niin kuin kireänä koko ajan, koska muuten se lähtee rullautumaan väärästä kohtaa. Ja sitten kun ollaan saatu se kaksinkerroin tolleen, että molemmat päät on niin kuin vastakkain, niin sitten annetaan sen rullautua tolleen. Sitten tehdään solmu tuohon toiseen päähän. Ja avataan noin solmun hapsut ja lyhennetään sitten sopivan mittaiseksi. Viimeinen vaihe ennen kuin tämä riimunnaru on valmis, niin otetaan tuo klipsu tai lukko, kummin nyt haluttakaan kutsua sitä. Ja sitten toi riimunnarun pää, jossa ei ole solmua, pujotetaan se pää tuosta rinkulasta läpitte. Ja vedetään sitä ulos niin kuin palan matkaa, että saadaan avattua tollanen lenkki tavallaan. Ja sitten vedetään se koko riimunnaru tavallaan sieltä läpitte, eli ensin solmu tosta läpi ja sitten kiristetään se koko naru.
Näin. Ja sitten meillä olisi valmis riimunnarukin. Mä toivon, että tämä tutoriaali riimusta ja riimunnarusta auttoi jotakuta. Multa löytyy myös blogista paljon muita erilaisia ohjeita, muun muassa vaikka hakkamoren tekemisestä tai ihan perussuitsien tekemisestä. Ja linkkiä tähän löytyy tuolta descriptionista. Joten jos haluaa, niin blogista voi käydä kuvallisia ohjeita sitten katsomassa. Joo. Toivottavasti tämä oli tarpeeksi selkeä ohje. Saitte edes vähän apua, jotka sitä tarvitsee. Joo, eipä sitten kaiketi muuta tällä kertaa. Kiitos katsomisesta ja ensi kertaa. Moi moi!